Me lapset mentiin uteliaisuudessa sinne katsomaan, kuinka ihmiset kantavat herukvia tai niitä uskonnollisia lippuja ja ikoneja. Ja pappi meni eteellä ja sitten ihmiset, jotka kantoivat sitä raskasta kirjaa, johon oli allekirjoituksia tuhansittain, että siinä oli niin sanottu, sitä nimitettiin petitsioksi tsaarille. Ja se alkoi näillä sanoilla, että rakas isämme, tsaari, tulemme sinun luoksesi pyytämään armoa, että pelastaisit meidät siitä kauhusta ja kurjuudessa, jossa me olemme. Ja niin poispäin. Siinä oli sitten kaikki lueteltu ne, mitä sai kansa siihen aikaan kärsiä. Sillä se tapahtui niin lähellä minua, kun kuulat vihelsivät ja luotit lensivät sen verran ylempänä, että minä säästyin, mutta kuulin niiden vinkunnan. Ja sitten kun näin, kun lapset alkoi putoilemaan. Toiset vielä pitättyivät eräillä oksilla, toiset taas heruivat sitten vahitellen maahan, toiset putosi kokonaan niin kuin pikkulintuset. Ja äiti tämä, joka oli kulkueessa, tämän lapsen luokse tuli, mutta hän oli jo kuollut. Tämä löi sellaisen leiman minun sieluuni, että minä päätin taistella sitä vastaan, mikä tekee ihmiskunnalle noin paljon kärsimyksiä.